tänään mennään katsomaan vähän workshoppia vähän heti alkuun. Paistaa ensimmäistä kertaa moneen päivään ja nyt on viimeisen päivän aamu. Kun tein hotellivarauksia, niin kämmäsin sillä lailla, että otin yhden yön liian vähän. Että joudun ottaen toisen hotellin vielä viimeiseksi yöksi. Pika ilta tai yö. Aamulla takas Varsovaan ja kotiin. On se aina haikeeta lähteä täältä. Täällä on vaan niin sairaan siistiä.